No niin, terve taas kaikille ja minä olen siis Muvex ja jatketaan taas Amnesian parissa ja jäätiin kyllä niin pelottavaan kohtaan, että ei saakeli. Jotakin vettä siinä taisi olla, toivottavasti ei ole mitään kultakaloja. Mikä se on? Mikä tuo? Onko joku näkymätön vai? Onko joku? Mikä saakeli? Voi vittu. Varmaan mä uskallan mennä. Oho, näinkö mä valon kanssa? Ei saatana. Juokse. Hyppä sinne! Mä pois! Voi vittu, mä kuulkaa rupes nyt pelottamaan. Vihaan tällaisia kohteita. Jos tällaista on vielä lisää, niin ei hyvältä vaikuta. Tuo pitää vissiin vetää. Onko täällä... Saanko sitä harhautettua? Kirja. Mikä siellä on? Kato. Se saa harhautettua. Tykkää raamatusta. Tykkäis varmaan sitä verenpalaisista vielä. Mä heitäisin tuonne ja vedän tän vivun. Varmaan pitää juosta johonkin, mä veikkaisin. Vaikuttaa aika lailla putselta. Katsotaan miten käy. Mene! Hei, mä oon täällä. Juokse perkeleen. Perkele. Juokse. Mommonni. Häh, miten se siihen tuli? Ei. Mutta sen näitä ei oo paljon. Tässä on hyvin saatana. Näitä on varmaan hyvä käyttää. Mitähän täällä pitää tehdä? Ei saakeli. Lukeeko momentos siis jotakin? Ei, hemmetti. Syö! Mene sinne. Se on tosi namia, se on niinku oikee herkkua. Syö se! Älä mua havaitte. Otas. Syö tuokin. Siellä se on. Hyvä kun on kuulokkeet, niin kuulee mihin ne päin se on. Tuo pitää siis mennä vetämään. Ei. Voi vittu, onko tuollakin? Ups. Syö, nauti. Voi vaateria. Niin vitu. Nouse. Tuloako se? Nouse. Se tulee. Ui vittu. Ovi kiinni. Hyvä, mene pois. Vihaan sua. Se oli niinku oikee monni. Se oli niinku aivan oikea vesimonni. Oikein... Vittu. Te arvaa, kuinka mä oon pelottaa kyllä vieläkin. Älä tuu, mä haluan sen oven kiinni. Ei täälläkin on siirrotunut. Oho, kauankaan mä oon kuvannu. Nyt se rupeatte oikeasti näkemään kuinka mä pelottaa tässä pelissä. Onko tuolla mitään? Pääseekö tuolta pois? Please, ei enää vettä. Onko tuolla jotakin? Hyi saata. Nyt se on menoa pojat. Mene! Mihin se on? Millä mä tuon? Ahaa, neula.
Jes, vittuun paska. Se on moro. Ei lisää vettä. Mä niin toivon, ettei tuu lisää vettä. Mä killiun, jos tulee... Okei, en killiun. Ei tarvi laittaa pienemmälle kaiuttimia toivottavasti. Ei, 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 onko mun perässä joku? Ei saakeli oikeasti. Ei tää voi olla totta, tää ei voi olla totta. Mä en halua kuunnella noita ääniä, mutta musta tuntuu, että joku on perässä ja lujoo. Juokse, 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 juokse. Ei oo muuta sanottavaa kuin juokse. Itse mikä suunta, ei niinku harmaanta hajua. Auki, auki, auki jo! Kiinni, kiinni, kiinni jo! Juokse, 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 juokse. Noi! Huh! Kyllä voi olla paneekin omasta tällaisen pelaaminen. Nyt ei enää vettä, nyt ei enää vettä. Please. Vitun peli. Huh. En tuu sinne enää. Ihana valo, ihana valo. Joo, kristallinkirkas. Oliski. Sain jo turpaa monsterilta ja mä oon sitä ylpeä, etten kuollu. Siis en siitä, että sain turpaa. Mikä siellä? Kyllä tuli sellainenkin sanaton olo, että... Jotain härskiä vai? Mitä sä niinku meinaa? Onko siellä... Läiskis, läiskis. Läiskis. Onks... Ihai, ihai. Tuo ääni ei oo kiva, voi vittu. Mut tuli oikeesti kauhu vedestä. En mene sinne. Pitäisköhän tätä paikkaa tutkia? Tääkin toisaalta kuulostaa aika rauhalliselta ja... tässä harmoniselta. Häh? Miten se hävis? Tuoli on mun ikuinen ystävä, ikuinen ystävä, ikuinen ystävä. Mitä mun pitää tehdä? Momentos. Ei mitään. Mun ei pidä tehdä yhtään mitään. Okei. Okay. Oh, en muuten heittänyt tuota. Would it take us to the inner sanctum? It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before? Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama. Good. This ride might be a little longer. And in the other direction. Okei, eli... tässä on siis jonkinnäköinen hissi. No niinpä tietysti, mä jotenkin niin arvasin tämän. Okei, eli pitää siis löytää tapa, millä mä saan tuon toimimahan tuon hissin. Okei, okei. Okei, okei. Mitähän mä nyt tuota... Sori, jos en ole nyt niin paljon puhunut tässä jaksossa. On ollut vähän tuollaista huutamisen tapaasta. On ollut noita vesikohtia, niin ei oikein tullut muuta mieleen, että juokse ja pakene. Tai vähän näin. Machine room. Taikahan mun mennä... Niin, no se pitää korjata. Mä haluaisin olla enemmän rauhassa vielä. Saanko mä tuon joukko? Mene! No sekin vielä. Fyy vittu. Sitten pitää löytää sinne avain. Vittuuleksi siinä, saatana. Jää nyt pukaamaan siihen. Niin vitu, siellä toinen, joka vahti. Hetkone. Hyi saatana. Mä luulen, että näin jotakin pelottavaa. En tiedä näettekö te, mutta toisella kertaa sitä ei enää ollut. Huh. Niin tuota, siellä on kaksi huonetta.
Joo, ja tuonne vesipaikkaan en oo kyllä menossa. En enää ikinä. Mistähän mä voisin löytää avaimen täältä? Mikä huone tämä on? Storage. Ei. Mä en usko, että se on siellä jostain jotenkin. Vaikuttaa nämä sellaisilta huoneilta. Kumpikohan olisi? Quest. Vieras huone. Study. Opiskelu. Opiskelu. Nyt en kyllä osaa sanoa. Tehdään niin, että sanotteko kommenteissa, kumpi kuulostaa teidän mielestä oikealta. Vai olisiko Storage? Hei, ei. Älkää sanoko sitä. Quest room, eli vierashuone tai opiskeluhuone. Mikä tuo nyt onkaan? Kumpahan menen nyt etsimään avainta? Sanokaa mielipiteenne. Se on siis... Morjes.